Ei paljon koulun penkille istuminen nappaa. Pitääkö mun istua tällä päivät pitkät? No ei tarvii. Mä lähdin oppisopimuksella opiskelemaan kiinteistöhoitoa. Aloitin Äänekosken kaupungin työpajalla kiinteistöhoidon puolella 2020. Työpajalla tehtiin kevyitä kiinteistöhoidon töitä, kuten nurmikon leikkuuta, puiden kaatoa, polttopuiden tekoa ja lumien kolausta. Joulukuussa pääsin 2021 työkokeiluun ProAveran kiinteistöpalveluihin. Työkokeilu kesti noin kuukauden, jonka jälkeen sain Averalta oppisopimuspaikan. Oppisopimuksen kautta opiskelussa on ollut parasta se, että on päässyt oppimaan työelämän kautta kaikkea uutta. On saanut hyviä työkavereita, koulupäiviä on ollut vain 10 kappaletta, muuten opiskelu suoritetaan netin kautta omaan tahtiin ja näyttöjä tehdään muutamia oppisopimuksen aikana. Ja mikä parasta, ei tarvitse opiskella opintotuen varassa. Poken kautta suorittamani puhtaus- ja kiinteistöpalvelun perustutkinto kestää noin 2 vuotta. Miten sulla on mennyt? Mun mielestä mulla on mennyt tosi hyvin tää oppisopimus. Mä oon ainakin tykännyt olla tosi paljon ja tosi kivoja työkavereita saanut täällä ja tosi paljon oppinut uusia hommia niin tästä koulutuksesta. Justiinsa niin työn kautta, että päässyt tekemään paljon erilaisia juttuja. Mulla on semmonen niin kuin positiivinen puoli tässä, että sä oot ollut kiinnostunut. Ja on huomannut sen, että enemmän on tämä käsillä tekeminen semmoinen mukavampi juttu. Opiskelu on aina opiskelua. Tiedät minut, että minä en ymmärrä siitä yhtään mitään, mutta kyllähän me niin täällä hyvin pärjätään niin kuin myös aina tehdä näitä hommia. Minusta hyvin on mennyt ja tosi reippaasti ollaan niin kuin lähdetty eteenpäin. Otan kehittynyt kuitenkin, että sulla on tullut päivystyksiä ja oot tykännyt niistä. Ei, minusta on kaikki mennyt hyvin. Opsopankin hankkeen kautta löysin tämän työpaikan, jossa saan melko varmasti jatkaa opintojen jälkeenkin.